Mukava nähdä, miten muutkin suomalaishiihtäjät iloitsevat tuosta Matti Heikkisen pronssista. Yhteishenki on selvästi kohdillaan. Miten reagoi päävalmentaja Reijo Jylhä tuolla ladun varressa? Katsotaan se seuraavaksi. Pronssi! Oliko niin? Pronssi. Oho! Mahtavaa! 50 pronssi. Muuten suostu kaatumaan, mun kone huutaa vaan vaihdetta isompaa. Nyt laitan kaiken likoon, mä hengästyn ja hikoon luovuttaa. En ees osaa. Vaikka joskus väsyttää ja olo on niin pieni, en tiedä mikä odottaa ja mihin vie mun tieni. Silloin mietin tätä matkaa, en vaihtais päiväkään. Patto tähtä kohti pilviä, mä en tyydy vähempään. Sit mennään. Tää on kiitoa.